Näin tämä kamppailu käyntiin Kilholman Rouhiin sieltä Troy Mansille alaspäin. Avauskiekko ja pomppivana kiekko kohti Tarkkiamäen tekee pelikatkon 35-vuotias. Rauman Luko kasvatti kärki, joka oli harjoituspeleissä ässien tehokkain pelaaja. 2+3 7 peliä. Tuppurainen pystyy vääntämään kiekon itselleen ja on maali paikassakin siinä saman tien, mutta Bernard pystyy kiekon sulkemaan ja sulkemaan vielä sillä tavalla, että ei liu sen kanssa maaliin. Kulmauksessa väännetään. Nelonen saa vähän törkittyä kiekkoa eteenpäin, mutta sitten lähtee Marttisen Jyssyn pommi ja se paukkuu yläriman kautta verkkoihin ja sitten Hietanen ja Lammikko siellä vähän vääntävät maalin edustalla. Syöttö kuitenkin toiseen laitaan Kaltevalle, joka ei saanut sitä haltuunsa. Sitten Venamoori jälleen ja sitten lähtee Kallelan kuti keskikaistalta. Ja Tarkin räpylä heilahtaa. Tärkeä vahdistaa Salmio. Nelonen käy taklaamassa. Ja sitten on Jypillä vielä paikan tynkää. Lähteekö laukaus? Kyllä se siitä lähtee, kun Kemiläinen lusikoi kiekon reppuun. Ainoastaan 10 sekuntia jää toista erää pelattavaksi, kun hyökkäyspään kiekon riiston jälkeen melkoista pomputtelua. Mutta se pomputtelu päättyy siihen, että Valtteri Kemiläinen iskee kiekon häkkiin ja on nyt tällä kaudella tuplannut liigauransa maalisaldon viime kaudella. Uudelleen Vans. Vans kikkailee, ei mukaan ole tällä kaverilla käsiä, no onhan niitä. Ja Vansin lähettämä kiekko sitten, ja sen jälkeen siellä on yksi poikapari Matto painissa. Erikoinen tilanne, siellä oli kuitenkin pelin painopiste hyökkäysalueella. No nyt lähtee Bernard maaliltaan, mutta ainoastaan 20 sekuntia on aikaa. Kiekko pomppii siinä sinivivan tuntumassa ja sitten Joonas Nättinen pääsee nyt tekemään sen varmasti helpottavan maalin. Se on Nättisen uran ensimmäinen liigamaali. Se tulee tyhjiin, tulee 8 sekuntia ennen loppua, mutta siinä se nyt kuitenkin on. Kiekko talteen, Nättisen ensimmäinen SM-liiga.